Taimet luovat puutarhan koko kauniin tarinan. Perehdymme taimien valintaan Viherlandian taimipihalla. Taimia on valtava määrä erilaisia ja eri paikkoihin sopivia. Mistä lähdetään liikkeelle? Ne omat mieltymyksethän siinä on kaikkein tärkeimpiä. Että tykkäätkö sä pelkästä koristeellisuudesta vai haluat sä jotain hyötypuutarhaakin sinne? Niin siitä liikkeelle. Ja sen jälkeen tietysti ihan ne perinteiset kasvupaikkaolosuhteet, että ollaanko auringossa vai varjossa. Hyötykasvit ovat tällä hetkellä niitä puutarhan ja pihan trendikkäimmistä. Hyötykasvirintamalla on yrtit oikeastaan sellainen ihan ykkönen, että yrttejä pystyy kasvattamaan niin monenlaisilla paikoilla, että yrtit käy sekä ihan sisälle ikkunalaudalle tai sitten puutarhaan sinne kasvimaan reunaan tai kaikkea siltä väliltä, että vaikka parvekkeelle voi perustaa mielettömän yrttitarhan. Yksi uusi suosikki hyötykasvien joukkoon voisivat olla vaikka marjat. Karpalo, lakka ja mesimarja. Amppelissa ne ovat terassin kaunistus, mutta hyvällä hoidolla tuottavat herkulliset marjat popsittavaksi. Lakalle kannattaa luoda kostea, suota muistuttava paikka pihaan. Itse pölyttyvän lakan yksi taimi voi levitä jopa 4 metrin alueelle. Erilaiset yksivuotiset kesäkukathan on helppoja ihmisille. Eli kesäkukilla saa joka vuodelle vähän erilaista vaihtelua ja eri väriä, eri näköä. Ja kyllä aika lailla nämä ihan perinteiset pitää pintansa. Eli pelargoni on aika lailla ykkössijoilla vuodesta toiseen. Että sitä ihmiset rakastaa ja sitä hankitaan. Hankitaan oikeastaan pihaan kuin pihaan. Jotain uutta kesäkukkaloistoonsa kaipaava voisi tutustua esimerkiksi hämähäkkikukkaan. Hämähäkkikukka on hyvä muun muassa kukkapenkkiin muiden kukkien taustalle korkeakasvuisuutensa vuoksi. Heliotrooppi taas tuo pihaan perhoset ja kimalaiset. Erikoispelargonia on näyttävä kukka. Se tekee pienet, ruusunnuppua muistuttavat kukat. Koristepataatti taas tuo harmoniaa väriloiston keskelle. Piippukasvirönsyä kauniisti ja luo suojaa katseelta. Piippukasvin hauska nimi tulee kasvin kukasta, joka muistuttaa hiukan piippua. Taimia valitessa kannattaa niiden kokoon kiinnittää huomiota. No koko vaikuttaa taimivalinnassa siihen, että pitää harkita, että mahtuuko sinne, minkälainen taimimäärä sinne pihaan. Ja että lähdetäänkö laittamaan isoja koristepuita, isoja lehtipuita, isoja pensaita vai tehdäänkö sitten enemmän pikkusievää. Että jos on kovin pieni piha, niin sinne ei ehkä vaahteraa ensimmäisenä kannata istuttaa, vaan sitten vähän maltillisemmalla linjalla lähteä liikkeelle. Pihan koko vaikuttaa paljon pihan istutusten valintaan. Varsinkin, jos käytettävää tilaa on vähän. Kannattaa maksimoida pieni tila siinä mielessä, että tekee kerroksellisia istutuksia. Eli rajaa aidalle, niin sinne voi laittaa jonkin sortin aitapensaan. Sitten sinne lomaan voi istuttaa lehtipuita. Esimerkiksi pihlajat, koristeomenapuut on sellaisia, missä on paljon hillitty kasvusia lajikkeita. Ja sitten taas siitä aidasta, kun tullaan pihaan päin, niin ei jätä aloitakaan nurmikolla, vaan matalampaa pensasta tai vaikka peräti ihan kukkapenkkiä sitten siihen suoraan aitaan kiinni. Eli unohtaa sen, että on oltava se raja-aita ja sitten nurmikenttä. Et unohtaa nurmen silloin, kun tilaa on vähän ja täyttää senkin sit hyödykkäästi erilaisilla istutuksilla. Raja-aita-vaihtoehtojahan pihoihin on paljon. Et lähinnä pitää sitten valinnassa ottaa huomioon se, että onko sitä tilaa enemmän vai vähemmän. Et jos on kapea tila, niin kuin nykyajan kaupunkitontit usein on, että sitä neliötä ei ole hirvittävästi tuhlattavaksi, niin esimerkiksi iso tuomi pihlaja on sellainen, mikä pysyy luontaisesti kapeana, kasvaa suoraan napakasti ylöspäin, ei lähde rönsyilemään sivulle, on oikein semmoinen siistin kaupunkipihan kasvi. Sitten taas, jos halutaan vähän leveämpää, muhkeampaa, vielä peittävämpää, niin ihan klassikko Unkarin syreeni on oikein toimiva raja-aitapensas. Että sillä saa jo pikkasen sellaista pöly- ja melusuojaakin, koska se on iso lehtinen ja tosi tuuhea kesäaikaan. Mutta se tekee sitten sitä leveyttäkin, että pitää olla tilaa sen kasvatukseen. Omenapuu on monen pihan toive ja niistä löytyykin sopiva jokaiselle pihalle. Omenapuu
puita on paljon, paljon erilaisia, on eri aikaan kypsyviä, on eri kokoisena pysyviä puita. Että ihan helpoin semmoinen pienen pihan vaihtoehto omenapuissa on perheomenapuu. Eli tarkoittaa sitä, että se on omenaperhe. Siinä samassa puussa on vartettuna 4 erilaista omenaa. Ja silloin pölytys hoituu sen yhden puun voimin. Kun normaalistihan yksittäinen omena tarvitsee pölytyskumppaneita, että se ei yksin sitä omenaa tee. Mutta silloin kun on pieni piha ja sitä tilaa ei ole monelle erilaiselle puulle, niin silloin perheomenapuu on vallan toimiva vaihtoehto. Mutta sitten heti jos tilaa on enemmän, niin sittenhän lajikekirjo on todella runsas, että on kymmenittäin erilaisia hyviä omenasortteja, mistä valita. Yksi tämän kesän ehdoton suosikki on pilariomenapuu. Ne on sellaisia kapeita, voisi verrata tähän Dahlian tukikeppiin, eli tällainen ihan kapea pilarimainen omenapuu, mikä kukkii ja tekee sen omenan ihan siihen varteen kiinni. Se pysyy hillittynä kapeana ja sitä voi kasvattaa vaikka kaupunkioloissa parvekkeella isossa ruukussa. Oikein ihana ja kukka penkkiin, mikä ettei vielä käy höysteeksi parvekkeen lisäksi. Et ihan oikeastaan mihin vaan mahtuva. Monipuoliset havukasvit ja pensaat ovat pihan ja puutarhan ikivihreitä, helppohoitoisia suosikkeja. Havut käy hyvin maanpeitetarkoitukseen, havut käy suojanantajiksi, havut käy ihan sellaiseen yleiseen niin sanottuun koristeluun, eli havut käy tosissaan kaikkeen ja sen takia ne on niin suosittuja. Et havut esimerkiksi maanpeitekasvina niin antaa sitä ikivihreää näköä ja suojaa, että ne on aina hyvän näköisiä. Ja se niiden suosion niin kuin suurin syy varmasti onkin, että ihminen haluaa sinne talvellekin jotain näköä ja väriä. Ja maanpeitehavuista esimerkiksi tuiviot ja erilaiset kääpiökatajat on niitä suosituimpia. Ja sitten taas jos ajatellaan korkeita havuja, niin tuijat, erilaiset mäntylajikkeet ja katajat edelleen, niin on taas siinä niitä ykkösiä. Monipuoliset havukasvit ja pensaat ovat pihan ja puutarhan ikivihreitä, helppohoitoisia suosikkeja. Havut on hoidoltaan loppujen lopuksi aika yksinkertaisia. Ne ei tarvitse mitään suuria lannoitusmääriä, ei normaalisti mitään leikkauksia. Että lähinnä antaa kasvaa vaan ja tarkkailee, että niillä ei mitään hätää tule. Suurin semmoinen niin sanottu vaivannäkö, jos näin voi ajatella havujen kanssa, on se talvisuojaus. Eli kaikki, mitkä ei maata myöten mene, mitkä nousee vähänkin korkeammalle, niin pitäisi ensimmäisinä elinvuosina suojata talvella kevätauringon poltteelta, niin ihan varjostuskankaalla. Varjostuskankaat on sellaisia huokosia, kudottuja, vähän verkkomaisia kankaita, mitkä tammikuun lopulla pitäisi asetella niiden havujen suojaksi ja sitten ottaa pois siinä vaiheessa, kun maa on sulanut. Hyvä nyrkkisääntö siihen on, että kun lapionterä uppoaa koko matkalta maahan, niin sitten pystyy ottamaan suojakankaat pois. Mansikassa maistuupi kesä. Mansikoissa on laaja valikoima ja mansikka on semmoinen niin mummon kuin lapsenkin suosikkikasvi aina, että sitä on helppo kerätä satoa ohi mennessään, oli se sitten parvekkeella tai penkin reunassa. Ja mansikoissa tänä päivänä on muutakin kuin sitä ihan tavallista maahan laitettavaa, eli löytyy monelle tuttuja amppelimansikoita, mitkä on jatkuvasatosia. Ne tuottaa mansikkaa ihan läpi kesän. Sitten kuukausimansikka on sellainen vähän pienempi, minkä voi vaikka parvekelaatikkoon tai ruukun reunalle istuttaa. Ja se kanssa antaa satoa läpi kesän. Ja sitten on vielä perhemansikka, mikä on lähempänä näitä tavallisia satomansikoita, mutta siinä on useampaa eri lajiketta samassa ruukussa. Eli satoaika on pitkä niillekin.